Morjesta vaan sinne FPDAn FDS-tupeen katsojille. Tänään ollaan Sastamalassa. Ajetaanko Supralla riftingiä tänä kesänä? Ei tiiä vielä. Se selviää jakson kohdalla. Ja hei, laittakaa kommenttia ja muuta. Ja mitä olette mieltä meidän sarjan kuljettajista? Ne on tuossa aiemmin tänään päivällä julkaistu. Niin sinne alas ja kanavaa seuraukseen. Ja kaikki jutut, niin kuin tiedätte. Hätä meidän matkaan. Morjesta vaan täältä FPDA FDS YouTube-kanavalta. Sillä on nyt julkaistu meidän sarjan kuljettajat ja päästä seuraamaan tätä tämän perjantain jaksoa. Ja tällä kertaa vieraana onkin Ari-Pekka Kylveen ja ollaan Sastamalassa, eikö? Kyllä, kyllä. Sastamalassa tai Tyrväällä niin sanotusti. Ei tarkkoja olla, mutta kuitenkin pitää olla sen verran tarkka kuitenkin, kyllä, että ollaan niin kohdennetusti. Kyllä, no, kyllä. Tämähän on tässä Tampereen kulmalla käytännössä. Tai joo. Tampereen huittisten. Tampereelle on 50 kilsaa suurin piirtein. Ja huittisiin vähän vähemmän. Joo, 30. No niin. Semmoinen. No mites autoa, kun lähdetään kohta tuonne kahtoon, niin moni varmaan ehkä auton nähnyt jo vuosien saatossa, mutta kyllä, sulla on kanssa suhteellisen pitkä historia silleen riftingistä. Niin minä vuonna olet autohommana, milloin olet ajanut ekan kerran vaikka kilpaaja. Karkeasti. No auto tuli 2009 ja eka kilpailu taisi olla striittiä. Striittiä 2012. Ja sitten on 2013 on ajettu täysi kausi striittiä. Kyllä. Striittiä ja siellä oltiin sitten sarjakakkosia ja osakilpailuvoittoja taisi olla 3/5 ja sitten oltiin kakkosijalla ja tämmöistä, että paljon siihen aikaan ollut striitissä karkeasti osanottoja, muistatko yhtään? Ja siellä jotain niin kuin parhaimmissa kisoissa taisi jotain niin kuin 8-15 olla. Niin, että kuitenkin niin. Kyllä siellä niitä oli, että tietysti vähän sille vaihtelevasti. Kyllä, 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 kyllä. Ja auto oli silleen, että se on alun perin ostettu niin siviiliautoksi. Kyllä. Se oli ihan sulla niin kuin kesäpeli. Kyllä, niin kyllä, sanosti. Kyllä. Että sehän oli niin kuin striittiaikaan, sehän oli vielä niin kuin katukilvissä. Että niin. Oliko nämä kaaret silloin vai kaareton? Se oli kaareton silloin alkuun, mutta sitten tuli kaaret 2014 siihen, jolloin sitten on siirrytty sitä pro-striittia ajamaan. Niin jo ne luokathan on jäänyt jo joitain vuosia sitten. En oikeastaan edes tiedä minkä takia. Luulisesti niin varmaan halukkaita olisi tullut, mutta jostain harmi toisaalta niitä ehkä vähän kaivattaisiin näitä tämmöisiä kyllä, niin sanottuja kyllä. Tulokasluokkia. Tulokasluokkia kyllä, että niitä saisi olla enemmän tai no enemmän, mutta edes joku selkeä yksi semmoinen. Että kyllä. No miten sitten 13 on ollut täyssarja, niin miten sitten sen jälkeen on ollut niin kuin yksittäisiä kilpailuita? No se on sitten ollut semmoista, että mä en oikein edes muista, mutta kyllä sitä pro-striittia sitten ajettiin, että kyllä siihen niin kuin sarjaan ilmoittauduttiin ja niitä niin kuin ajettiin useampia kisoja siinä. Sijoituksia ei kyllä muista enää mitään, mutta toi ja sitten 2015 on sitten niin kuin pro-kisoja ollut, että on ollut se Netsipesämäellä ja tämmöisiä, että yksittäisiä kilpailuja, niin ihan proonkin puolella. Joo, kyllä, kyllä. Niin, että toki silloin on ollut se rengas, se on ollut se 25-245 katurengas, muistaakseni. Että ei niin kuin semiä oikein ole silloin ollut. Että joo, se ei ollut kovinkaan yleisökään. Ei ollut, vielä, ei ollut että toi, semmoinen. Kyllä. No miten sitten sulla oli siinä jokunen, onko näistä ollut välivuosia sitten vai? No joo, siinä vähän pirttiä 2015 tuli hommattua ja niin semmoista, että siinä pikkusen välivuotta ja kyllä sinnekin niin kuin ajettiin, mutta semmoisia yksittäisiä tosiaan silloinkin vaan, että ei oikein semmoista täyttä sarjaa ollut siinä. Niin, että vähän niin kuin kivalla asenteella vaan, niin kuin vähän hauskampi kyllä, kyllä, juurikin näin, että ja sitten Madnessin hommia kanssa myöhemmässä kyllä, vaiheessa kyllä, sitten, kyllä, että kyllä. Höntsäpäivää niin sanotusti. Joo. Ja aina niin kuin vuoteen on koitettu se 1-2 kisaa ottaa kuitenkin kyllä tässä niin kuin vuosien saatossa. Että
Niin justiin. Ja autoa on kehitetty kokonaan. Mennään siihen tosiaan kohta, kun lähdetään autoa kiertämään. Se on täällä pajassa rakennettukin. Joo, kyllä. Että ihan omin pikkukätösin semmoista. Niin toki siinä valmistakin on jotain, mutta... Mutta suurimmaksi osaksi on niinku sepitetty tässä. Kyllä. Ja kaikki on opeteltu itse ja tehty ja koitettu niinku itse keksiä ja muuta, että se niinku kiinnostaa. Että kyllä. Ja autossa äsken tuossa etupeltoon katsottiin lävitä, niin on jonkun verran siisti kampe kaiken kaikkiaan. Tykkään siitä, että niinku se on siistiä ja muuta, että toki kisoissa ja muualla aina kaikkea tapahtuu ja sattuu, mutta että koitetaan niin kuin pitää semmoisen edustavana sitä. Että. Kyllä. No sitten nämä koronavuodet ja muut, onko ne ollut kanssa niin kuin madnessipäivejä joitain yksittäisiä kilpailuja, nämä 2020-luvun vuodet sitten? Joo, että se, niin kuin, se madness-homma siinä 2019, niin silloin oltiin useimmissa niitä kierrettiin ja silloinkin oli yksittäistä kisaa ja sitten 2020 koronavuosi, joo, madnessia paljon, niin kuin omaa reenipäivää Pesämäellä ja muuta, että toi semmoista, niin se sillä lailla. Ja sitten se, että sä oot aikanaan ajanut silloin, kun Alastarolla on vielä saanut ajaa, niin sä oot sielläkin käynyt ajaa ihan luisua ihan iltaisittain, kun tästä ei ole pitkä matka siihenkään. Kyllä, että juurikin näin, että hieno paikka ja toivon mukaan saadaan siellä joskus vielä ajaa. Että, kyllä siihen koitetaan töitä saatako tehdä. Kyllä. Sen verran voidaan paljastaa yleisliikin, että on jotain on tehty niin kuin taustalla. Että katsotaan, mihinkä verkot vetää. Joo, kyllä. Ja hieno rata ja hieno paikka ja muuta. Että niin kuin lähellä Turkua ja kaikkea tämmöistä. Että. Kyllä. No entäs sitten mennään tähän oikeastaan sitten viime syksyyn kautta tähän vuoteen, niin sä laitoit, se oli ennen joulua, kun sä laitoit sarjailmoittautumisen vetämään. Kyllä. Mikä sai hakea niin kuin FDS-mestaruussarjaa? No se, niin kuin, se niin oli sillain, että hyvät niin tämmöiset, tulee kyllä jotain, täytyy vähän miettiä. Että. Aina saa sanoa. Joo, kyllä. Elikkä kiinnosti lähteä ajaa niin kuin täyttä kautta jotakin tämmöistä niin kuin pro-sarjaa. Että nyt on sen aika, että nyt pistetään sen verran autoa ja muuta. Että tässä sen verran, nyt on muksut ja pirtit ja kaikki siinä mallissa, että nyt niin vähän kuin, aikaa että, itselle, kyllä, omalla kyllä, tavallaan. Kyllä, niin ja sain porukan kerättyä, huoltomiehet ja muut, että niin kuin, Nyt lähdetään vetämään täysi kausi ja pöhinä, että toi, näin tehdään sitten tänä vuonna. No niin. Ja tosiaan tarkoitus ajaa niin kuin täyssarja. Kyllä. Onko ihan täysin 4 kisaa ja sitten se promopäivä siellä. Ideaparkilla. Se Ideaparkin Triff & Truck Show. Joo, kyllä. Onko tarkoitus ajaa jotain muuta? Madnessia todennäköisesti ja sitten reenipäivät. Niin, reenipäivät, että toi. Mutta kilpailupuoli niin tulee tähän tietoa ainakin keskittyä niin kuin FTS. Kyllä, pelkästään siihen. Että. No niin. No onko tietysti niin kuin sanottu, niin viimeisestä täydestä sarjasta on vähän aikaa, mutta onko mitään, ootko asettanut mitään tavoitteita itsellesi? Autohan vaikuttaa varsin kilpailukykyisesti. Kyllä, se nyt pitäisi olla kilpailukykyinen se kalusto kyllä, että kyllä siinä niin kuin, totta kai se hauskanpito on se tärkeä juttu ja saadaan sille tiimillekin sitä, että mennään paikan päälle ja tehdään asioita ja juttuja ja niin kuin silleen, mutta kyllä se top 10 olisi semmoinen, niin kuin, mihin tähdetään, että kyllä sinne. Sen verran korkealle täytyy varsin niin kuin realistiselta kyllä vaikuttaa. Kyllä. Mutta niin kuin tässä on monen muunkin kanssa käytettyä asiaa läviten, niin taso on siis niin kuin, se on laaja, mutta se on myös kova omalla tavallaan, että siellä ei en mä ainakaan osaa niin kuin top 5:sta ei pysty sanoa tässä vaiheessa eikä oikein top 10:kään tarkasti, että kuka missäkin, että siinä voi tapahtua kuitenkin 4 kisaa on kaikkinen sen niin kaikki on mahdollista. On, kyllä. Ja se kuitenkin valtaosa FDS-sarjalaistakin kuitenkin tähtää siihen. Onhan siellä toki paljon niitäkin, kellä se pääpaino on varmasti SM:n puolella on, ja ajaa on, sitten jo. Mitä niin kuin taloudellisesti ja muuten aikataulullisesti käy. Että. Onhan se niin kuin iso rahallinen panostus ja muuta, että jos se niin kuin otetaan niin kuin SM ja FDS ja muuta ja kaikki kisat siihen, että kyllä se niin kuin ja sitten vielä kuitenkin on vähän sponssipäivää ja höntsäpäivää ja muuta, kyllähän niitä viikonloppuja on rajallinen määrä kuitenkin ja renkaat maksaa. Kyllä. Aivan tautisesti. Niin on, että kyllä niin kuin hinnat on korkealla niin on joka asiassa, että
ihan tuosta kun lähdetään bussia viemään Kuopioon ja muuta, että kyllä. Niin, kyllä siinä saa olla hyvät yhteistyökumppanit, että kaikki järjestyy. Niin Kuopio on tästä katsoen niin kaukaisin paikka. Pesämäelle on hyvinkin järkevä matka. Joo, tästä kyllä. Ja sitten no Jyväskyläänkään ei ole, ajelin tänään niin pari puoli tuntia, vajaa niin, 3 tuntia. Se oli joku parisen 100 kilometriä, ettei ole mikään. Eikä nyt kymillekään mikään ihan älytön matka. Että. Järkeviä matkoja. Kyllä. Silleen ihan hyvällä keskellä paikalla sastamalla siinä suhteessa. Kyllä, että tuohon vielä palatakseni, tuohon SM-hommaan, että sitä vähän mietittiin, mutta se, että mennään niin kuin halutaan mennä sen ajamisen kautta sinne, eikä hakea sitä mitään korttia sinne, että kyllä, niin kuin anomalla, vaan että niin kuin ajetaan mieluummin. Että, kyllä. Se on tärkeä, että joo, haluaa sitä, sen kautta mennä sitten. Että, sitähän ei ole, lajiryhmähän ei ole vielä linjannut sitä, että mikä on esimerkiksi ensi vuodelle, niin kuin jos haluaa SM:ään mennä, että mikä siellä, niin kuin, niin on niitä omia merittejä ja muita että pääsee sinne, mutta meillä on pro-tason sarja, niin pakko heijaa huomioon jo meinkin sarjalaiset, se on ihan selkeä. Niin kuin, niin. Ilman muuta, että se on, niin kuin, se on semmoinen. Kyllä. Ei mitään, pitäisikö meidän lähteä tutustumaan pikkusen tuohon autoon ja vähän muutenkin pajan toimintaan tähän, niin otetaan taas tuttuun tapaan kamera kantoon ja mä kyselen jotain ja sä vastaat, mitä mieleen tulee. Niin, parhaani mukaan. Kyllä. Mukaan, ei mitään, lähdetään katselemaan. Jes, hyvä. No niin, nyt tultiin kahtoa sitten täällä vähän autoa. Niin. Kerrohan nyt, aloitetaan ihan siitä, että mikä tämä meidän auto on, mikä täällä on. Eli tämä on Nissan Skyline R32 GTS-T. Ja se on tosiaan tullut silloin armeijan jälkeen 2009 mulle ja siitä on lähdetty sitten kehittämään pikkuhiljaa sitä siihen riftinkin suuntaan. Että toi, nyt on jo, moneskohan kehitysversio mahtaisi olla, olisiko 10 äkkiä, että toi tämmönen. Mikä siinä on sillä alun perin ollut tekniikkana? Siinä on ollut RP20 detti. Silloin ajettu ne streetin kisat ja kadulla silloin ja kaiken näköistä tämmöistä, että se on siinä ollut ja toki sitäkin heti lähdettiin virittämään sitten tietysti, että toi noin, niin ahdinta vaihtaa ja pakosarjaa ja bensalaitteita ja muuta, että tämmöinen. Ja sitten aikanaan suora moottori rupesi kyllästyttämään, niin sitten piti ruveta vinkkeliin vai? No joo, siinä on semmoinen hauska vie, että sitten siinä oli se RP30 dettimoottori. Yhdessä vaiheessa se oli joku 3-4 vuotta mulla siinä ja sen kanssa touhuttiin vähän aikaa ja sitten kyllästyttiin ja sitten tuli V8, että toi. Ja V8, ensimmäinen V8 on ollut mikä sitten? 2018 on ollut sitten ensimmäinen V8. Ja sillä on tullut rautalohkonen. Rautalohkonen LS:ssä, joo. Ja ahtimella. Ahtimella suoraan, heti sitten suoraan kuitenkin, joo. Semmonen. Ja sen jälkeen sitten tuli tää nykyinen ja alumiinilohkonen 5,3 litranen LS-sukunen moottori. Kyllä. Ja siinä on sitten tosiaan, sitä on vähän kutiteltu sitten ylipaineen puolella. Mikäs ahin sulla tässä nyt? Siinä on Holsatin 5.5 tällä hetkellä. Ja se on niinku ihan sinkkuturpona. Kyllä, niin kuin nyt näkyykin. Kyllä. Että toi, kaikki on omaa käsialaa, kaikki kansityöt ja koneen kasaukset ja pakosarjat ja kaikki pakoputket ja muut systeemit. Että Ihan tässä pajan seinien sisällä toteutettu. Kyllä. Ja koneistukset sitten oikeastaan käytössä. Koneistukset ja tasapainotukset ja kaikki tietysti sitten ammattilaisen toimesta, että toi semmoinen juttu. Että. Ja tämähän oli nyt niin kuin käyntikuntoinen ja penkkivalmiiksi seurauksena tarkoitus mennä Samulille penkkiin. Kyllä. Mikä siellä on nyt karkea tulevan kauan tehotavoite? Se koitetaan ajaa siihen kilon paineelle ja suurin piirtein 700 heppaa, että toi, siihen ja, tähdätään. Ja vääntöä tonnilla. Vääntöä tulee joku 900 000 newtonia sitten, että semmoinen.
Semmoinen resepti sitten. Semmoinen resepti. Minkälainen teho-alue on karkeasti sitten? No, V-moottori kun on, niin se lähtee varmaan aika alhaalta. Se, että nykki taitaa huippuvääntö olla siinä 3800 jo. Että ja se kiertää? Se kiertää nyt joku 7 paikkeille. Että toi, semmoinen se on. Joo, tämä kyllä niin oikeasti vaikuttaa kaikki näille tosi sille. Siinä on ajateltu, kyllä. Mitä on tehty. Kyllä joo, että kyllä siinä niin kuin monet sitä on sanonut, että se niin kuin näyttää siltä, että se moottori sinne kuuluu. Että, kyllä. Jos on vaikka niin kuin tulipelti on vakiopaikalla, se on kyllä tosi takana, niin kuin hyvin niin kuin akselin päällä. Että täällä ei ole kuin nämä ylimääräiset, jos nyt näin voi sanoa, niin kuin romppeet tällä keulassa. Kyllä, että ihan moottorikorvista lähtien ja moottorin asennoista lähtien kaikki on niin kuin omaa käsialaa. Että, kyllä. Että toi kannusteena muillekin, että rupeaa tekemään vaan, että kyllä se sieltä sitten tulee. Että. Kyllä. No miten sitten, pysytään vielä tässä keulan puolella, mutta hypätään sen verran, niin kun mennään niin kuin voimalinjaa eteenpäin, niin miten sitten etupää, tolopat ja tukivarret ja muut? Joo, eli siellä on PC-racingin tolpat sitten, korkeus- ja jäykkyys säädettävät ja niin sitten on vice-fappia edessä, että toi tänä talvena siirrettiin hammastankoa ja sun muuta tehtiin niinku geometriaan muutoksia sinne, että saadaan sitä ajettavuutta sitä kautta paremmaksi, että kyllä. Että toi tämmönen. No mitäs moottoriohjaus? Siellä on maksa kuin reissi, että se on todettu hyväksi tässä tiimin muidenkin autojen kanssa ja muuta, että se on kyllä hyvä laite. Joku tässä on tosiaan ympärillä kahtoo, niin täällä kun on Sierraa Saabin moottorilla ja nelinumeroisella teholukemalla olevaa 2 Supraa ja muuta, että tässä on selkeästi vuosien saatossa on harrasteltu ja kokeiltu jo jonkin näköistä. On, juu, kyllä. Kyllä näin, niin näitä V8-moottoreita mun pikkuveljellä oli sitten jo 200SX, niin siellä oli sitten LS2, jo laitettiin jonain vuonna. Vuosi on ollut 2016 varmaan tai jotain tämmöistä, kyllä niitä autoja on tullut ja mennyt. Että. Kyllä. No miten sitten voimalinjaa, kun lähdetään menemään moottorista eteenpäin, vaihelaatikko? Joo, eli siellä on Midvalleyn tämmöinen naskaarilaatikko nelivaihteisena, ihan suorahampainen vaihdelaatikko. Ja sitten on yksiosainen kardaani ja sitten on Wintersi löytyy sieltä, mikä tuli tälle vuodelle. Tämän talven päivityksiä. Kyllä, yksi isoimmista. Sitten sinne tuli uusi kardaani tehtyä. Sekin myös itse, että tasapainotukset tietysti ammattilaisen toimesta. Että, niin. Että toi. Mä katsoin, että täällä on aika laaja skaala noita metallintyöstä välineitä kuitenkin. Juu, toki käsikäyttö sekin paljon, mutta kuitenkin on tosi siisti niin tuollainen metallinurkkaus. Kyllä, pajalla, kyllä. Että toi se on se metallista tekeminen niin kuin lähellä sydäntä ollut aina. Kyllä. Että toi semmoinen. Niin. Sitten jos mennään tutustua tänne Joo. kapiinin puolelle vaikka. Joo. Kyllä. Täällähän on sitten hyvinkin kilpa-automainen, niin kuin normaalistikin pelkistetty. Kyllä. Vielä on vähän pientä viimeistelytyötä sinne osastolle, että mutta rupeaa olemaan kasassa pikkuhiljaa. Että, kyllä. Että onko kaaret ja muut tehty jo aikanaan silloin jo niin kuin näinkin, että on VRC-tuet ja muut ollut jo? No itse asiassa VRC-tukia ja näitä muuta pientä on lisätty tässä matkaan ja vuosien varrella, että katsastuskortti on, taitaa olla 2015, muistaakseni. Niin, joku striitin puolellahan ei ole aikanaan tarvinnut. Ei ole tarvinnut. Vaikka autolla on pitkä historia sulla, niin ei tavallaan kortin puolesta joku sinä ei silloin aikanaan ole tarvinnut. Joo, niin. kyllä. Et sitten on tehty pikkulisäyksiä, että semmoinen. Niin, ja se kaikista tärkein, niin rattiakseli. Niin joo, rattiakseli kiinnike on muutettu. Se on muutettu. Eli se oli sullakin oli hitsattu kyllä siihen. Ja kaikkea niin muutakin siihen. Kyllä. Se on nyt niin kuin muutettu tänä talvena. Kyllä. No niin. Että semmoinen. Ja sitten tosiaan ihan perinteinen 6-vyöty tabletti toimii mittaristona sitten. Kyllä. Hyvin pelkistetty. Että. Kyllä. Eipä siellä sen ihmeempää kyllä tarviakaan toki. Ei tarvi olla. Sitten on Wilwoodin riippumalli poliinta ja Nissanin ihan vakio kaasupoliin systeemiä ja perusreseptiä. No niin.
No sitten jäähyttäjään täällä oli siirrettykin tuota noin niin jo. Joo. Otetaanko vaikka oikein luukku auki oikein. Kyllä. Tästä näin. Kato, nähdään. Jäähyttäjä on siirretty. Täällä oli jotain uutta kanssa. Kyllä, kyllä, kyllä. Otinko tarpeeksi? Sieltä katso. Noin. Sitten sivumalleni. Ja väliäätiä luonnollisesti oli tuolla keulassa, mutta tota noin. Joo, niin. Kyllä, kyllä, kyllä. Että toi vielä pikku viimeistelytöitä, mutta että tuli tälle vuodelle tää nuken tankki ja yksikkö siihen, että onko sulla itse jäähyttäjä ollut jotain takana pitkään aikaa? Se on ne ollut pari vuotta. Niin, se on ollut täällä takana. Että viimeisimpien vuosien muutoksen. Aikaisemmin on ollut ihan keulassa sekin. Kyllä se on ollut keulassa jo, mutta että ihan vähän painaa joka omaa, koettiin hakea ja muuta ja niin kuin tavaraa pois tuolta keulalta. Että, kyllä. Että toi, semmonen. Niin. Ja takana on tosiaan sitten visevappi kanssa. Vaiko se vaan maalattu siniseksi? Se on siniseksi maalattu, että siellä on ihan oikeastaan kaikki paitsi alatukivarret on niin kuin säädettävää mallia ja PC-tolpat sielläkin, että sielläkin löytyy sitten ja Vicewrapin vetarit on tuli sitten myös niin kuin perämuutoksen yhteydessä. Kyllä, kyllä, kyllä. Että toi. Minkälaisilla renkailla sä ajat tai aiot ajaa? Niin semisliksiä 265-358. Onko merkki jo päätetty? Onko rengastilaus tehty jo? Sailunia pääasiassa ja sitten niin Tseknovaan saattaa tulla jotain, että tämmöistä näin jo. Niin justiis. Että vähän mitä saadaan ja muuta, että toi, mutta renkaita on kyllä hommattu ja ne on varastossa jo tällä hetkellä. Joo. Noin. Semmoinen. Kyllä. Ei, tämä vaikuttaa kyllä kaikkeen. Tämä on tosi niin kuin, sinällään niin kuin, toki pelkistetty omalla tavallaan, mutta yksinkertainen ja tosi siisti niin yleisilmeltä. Kyllä, kyllä. Ja antaa, tämä on makea koppa kaikkinensa. Oo, niin, joo, että et vähän ei näitä hirveästi ole. Että moni on tullut varikoilla kysyä, että millä sä uskallat tällä ajaa, mutta niin, ja sulla on kuitenkin ihan vielä ihan peltiset vielä takana. Joo, kaikki, niin kuin, että puituset sitten, kaaret ja niin, muuta. Niin, totta kai, kyllä. Mutta, että toi. Se, että jo tulee tunkkaushommia, jos sattuu osupetonivaliin niin, tai kyllä, johonkin. Kyllä, että eiköhän ne jo tänä vuonna saada ajaa johonkin seiniin, että saadaan siihen kuitua tilalle. Että kyllä, se on odottanut sitä. Kyllä, kyllä. Juurikin näin. Onko sulla mitään itse, mitä haluat vielä tuoda ilmi vaikka autossa? Mitä nyt en ole tajunnut kysyä? No eipä siinä nyt oikein ihmeempää, että toi. Tykkään siitä, että vehkeet on siistejä ja niin kuin näin, ja monella meidän sarjan kuskeilla ne onkin, että siellä, niin kuin, siellä on taso niin kuin autoissakin kyllä kova, että tykkään siitä kyllä. On siitä, teillä että itse asiassa toi Haapamäen Henkka, joka muuten meillä toimii kahdessa kisassa varikkohaastattelijana tulevalla kaudella, niin se mulle laitteli tuossa joku tovi sitten ääniviestiä ja se sanoikin, että perhana viekö, että hän on ihan intopiukeena, että niin kuin hänelläkin on ehkä välillä ollut vähän väärä käsitys siitä, että kuinka oikeasti siistejä ja rakennettuja ne kamppeet niin kuin on ihan kautta rantain, niin kuin, että ei ole todellakaan niin kuin semmoisia räpellyksiä. Joo, että kyllä, kyllä. Siinä on ajateltu ja tehty kuitenkin asiaa hyvin usein itseään ja sitten sitä helppohoitoisuutta ja kaikkea, kyllä, tai kunnostettavuutta silmällä pitää. Että kyllä vielä, kun saadaan Henkka tähän kyytiin sitten vielä jossain kohtaa sitä vielä. Että joo, sitä pitää. Kaukunen ainakin luvannut ajattaa kyllä, sitä. Kyllä. Olikohan se silloin, että kymillä ajattaa jo Henkka. Joo, kyllä. Että toi, tämän päivän vauhti on kova ja pidot on kovia ja kaikkea. Kyllä. Että niin kuin siinä koitetaan pysyä mukana. Että sellainen. Joo. Kyllä. Ei mitään. Hei, mä päästän sut jatkaa hommia. Yes. Kiitän. Me nähdään sut ja kaikki meidän muutkin kuskit niin 25. Ideaparkilla, Ideapark Drift and Truck Shows. Kyllä. Ei muuta tsemppiä. Yes. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Kiitos.